sori kun ei se ensimmäisen videon jälkeen ole tullut oikein videoita. Kun se ensimmäinen video poistui sieltä. Ja sitten se toinen video, niin se mun eka video, niin se poistui YouTubesta yhtäkkiä. Mutta ei se haittaa. Niin mä ajattelin, että nyt se on tässä samalla kuin on kesäloma. Niin kouluttahan ei ole vielä aloitanut kuin kesäloma. Niin mä ajattelin, että jos mä näyttäisin silti, kun mä oon miettinyt ainakin, mitä mä laitan kouluun repun, miten mä sen pakkaan, ja mä oon se pakan jotenkin valmis. Mä oon kyllä ihan 100% varma, että ne tulee vielä monta kertaa muuttumaan ja kaikki silleen. Mutta ei se haittaa. Mä näytän sen teille. Mulla toimii nyt tämmönen konkkeen reppu. Ja tässä on se konkki on joku tämmönen tyyppi ja mun tekemä mun kinnööri, jonka mä tein nelosella. Ja sitten tällainen heijastin, jonka mä sain viime jouluna joululahjaksi, ja tällainen heijastin. Mutta nyt katsotaan, mitä sitä mun pikkutaskusta löytyy. Täältä löytyy avaimet, mun kotiavain ja sitten mun kirjain ja sitten joku tällainen. En mä tiedä mikä se on. Joku se on. Sitten multa löytyy mun hiusharja. En koskaan ikinä tiedä millä mun hartahiukset tai jotain. Mun mielestä tää väri on jotenkin ihana. Ja sit multa löytyy huulirasva. Oikeesti tuoksuu ihan sika hyvälle. Muistakaa. Sitten katsotaan mitä täältä näistä sivutaskuista löytyy. No joo, tässä tosiaan löytyy toinen joulupulla. Ja toinen on tyhjä. Ja mitä täältä isosta taskusta löytyy. Täältä löytyy mun penali. Tämmönen kukka. Katsotaan samalla mitä mun penaalissa. No, mulla on täällä penaalissa. Missä se on? 4 tällaista stapilaa. Oliks nyt? Joo, oli nää stabiloita. Ja sit mulla on 1 kuulakärkikynä ja sitten tällaisia stabiloita. Niitä on enemmänkin, mutta mä en nyt jaksa näyttää kaikki. Sitten mulla on tämmönen luitekynä. Ja lyykyniä. Ja pyyhekynä. Ja sakset ja viivot. Täällä mulla on muuta siinä penaalissa. Sitten on tämmönen vika, että jos jollekin kaverilta, jos on ollut kipeänä tai jotenkin sillä, että täytyy vielä kaverin läksyt, niin ne voi merkitä ja sitten repästä sen sivuja. Ja silleen. Ja jos tulee kuulutuksia, niin voi kirjoittaa viikkoa. Sellaisia kuulutuksia, mitä pitäisi kaverille antaa. Ja sitten mun tämmönen lukuvuosikalenteri. Tämmönen luvui. Tänne kirjoitan sitten kaikki kokeet ja että kokeet. Et esimerkiksi jos nyt mulla olisi lokakuun 14. päivä joku koe,
silloin kirjoitan sitä, mikä koe siinä on ja niin. Sitten täällä on myös ilmalasikoteelo ja silmälasit. Eikä mulla muuta. Siinä isossa taskussa ollut. Nyt mun reppu on ihan tyhjä. Niin, mutta tällainen. Mut sitten mä oon miettinyt myös jotenkin mun asua, mutta mä en oo siitä ihan 100% varma. Mä varmaan laitan valkoisen paidan ja mustat varret. Mikä on koulupäivä. Nyt kun mä aloitan 7-luokan. Ei tässä muuta. Moikka! Ai niin. Siitä, että menkää seuraa mua Instassa nimellä Johanna Löytyn Oja 507. Ja sitten menkää seuraa Snapissa nimellä Johanna Löytyn Oja 480. Taisi olla. Niin. Mutta moikka!